Mä luulen, että oikeastaan kaikkihan tulee juuri näistä asioista, kaikki se osaaminen. Onnistumisista ja epäonnistumisista tässä olisi varmaan pitkä rivi kertoa niitä, mutta jos ajatellaan johtamista ja johtajan työtä, niin mä olen sitä ajatellut, että ehkä johtajan oleellisimpia asioita, mitä johtajalla on kehittää ja kasvattaa uusia johtajia. Ja sitten myöskin vapauttaa ryhmässä energiaa, jotta nopeasti ja vauhdilla päästään niihin tavoitteisiin, mitä organisaatiolla ja ryhmällä on. Eli nämä on mun mielestä ne keskeiset asiat, joita mä oon oppinut, joihin täytyy sitten tietysti erilaisia toimenpiteitä rakentaa. Johtajallahan on tärkeää, että hän ohjaa organisaatiota, mutta yhtä tärkeää on se, että hän antaa organisaatiolle ihmisille vapautta ja kannustaa ihmisiä kasvamaan ja kehittymään. Ja tässä on tietyllä tavalla tietenkin semmoinen dilemma-tilanne olemassa ja mä itse sitten tätä omaa mallia tavallaan kutsunut semmoiseksi ohjatuksi vapaudeksi, jonka mä itse koen hyvin tärkeänä. Että tässä on nyt näitä ehkä tämmöisiä päällimmäisiä juttuja. Asia myöskin, mikä on hyvin tärkeää johtamisessa, on se, että johtaja pystyy rakentamaan vuoropuhelun organisaation sisällä, koska muuten keskustelu on hyvin helposti yksipuolista ja vuoropuhelu on tärkeää sen takia, että syntyy tämän luottamuksen ilmapiiri. Ja samalla myöskin johtaja pystyy osoittamaan sen, että hän on itse innostunut asioista. Semmoinen asia tai kysymys, jota minä olen usein itse käyttänyt, on se, että aloitetaan keskustelu mitä sanalla, niin sillä pystyy aikaansaamaan organisaatiossa ja ryhmässä monia kiinnostavia ja innostavia keskusteluja. Et näitä asioita nyt ainakin tulee tässä päällimmäisenä mieleen. Ylipäätänsä, jos on kiinnostunut ihmisestä ja siitä, mikä motivoi ihmistä ja mikä innostaa ihmistä ja millä tavalla ihminen pääsee tulokseen tai ryhmä pääsee tulokseen, niin johtaminen voi olla todellakin mielenkiintoista ja palkitsevaa työtä. No kyllä koko tämä esimiestä johtajaksi -ohjelma, niin kyllä siinä yksi iso osuus on se, että omilla ensimmäisillä esimiehillähän on ihmiselle aika suuri vaikutus. Että tavallaan niiden ihmisten tavasta johtaa, toimii esimiehenä, meille jää sellainen pitkäaikainen vaikutus. Sehän on muutenhan se työ, sun pitää jatkuvasti irrottautua siitä arjesta tavallaan tekemisestä ja miettiä koko ajan sitä myös, että millä tavalla toimii johtaja. Muutenhan helposti menee sitä samaa uraa, jonka on silloin omasta ensimmäisestä kerrasta oppinut, joka sitten taas pohjautuu paljon niihin omiin ensimmäisiin tai uran alkuvaiheen esimiehiin. No, mä aloitin esimiehenä 24-vuotiaana ja oikeastaan ainoa oppi, mitä siihen mennessä olin saanut johtamisesta, oli tämä tunnettu RUK-kurssi. Mutta olin kyllä tosi vihreä ja kokematon, kun sain kymmenkunta alaista. Mutta ehkä suurin asia on se, mikä on myös tutkittu työpaikassani, jossa olin oikeastaan koko työurani. Me selvitettiin, mikä on johtamisessa onnistumisen ja sitten liiketoiminnan välinen suhde. Ja todettiin 10 vuoden materiaalin perusteella, että hyvällä johtamisella ja liiketoiminnan tuloksilla on vahva yhteys toisiinsa. Ja se antoi uskoa siihen, että johtaminen on tosi tärkeää myös liiketoiminnan tämmöisten kovien tulosten kannalta. No sitten toinen asia, minkä opin, on se, että jos ajatellaan, että johtaminen
voidaan jakaa kahteen osaan, on asian johtaminen ja sitten ihmisten johtaminen. Niin kyllä johtaminen on ennen kaikkea ihmisten johtamista. Ja tästä ihmisten johtamisesta juuri syntyy ne hyvät liiketoiminnan tulokset, jotka tuossa äsken mainitsin. Ja puhuit tästä onnistumisista ja sitten virheistä, niin kyllä paras onnistuminen on tullut sitä kautta, kun olen saanut koko porukan mukaan tämmöisellä yhdessä tekemisen meiningillä. Ja se on vaan niin, että se palkintopallilla on mukavinta olla porukassa kuin yksin. Ja suurimmat virheet on taas tullut siitä, kun on jaksanut kuunnella sitä omaa joukkuetta vaan, ja erityisesti nuorempana härkäpäisesti vienyt eteenpäin asioita, jotka luulin osaavani paremmin kuin se koko porukka yhdessä. Eli siitä opin sen, että se on vaan viisasta kuunnella koko sitä joukkuetta ja toimia yhdessä sen porukan kanssa. Sillä tavalla tulee parhaat tulokset. Henki säilyy hyvänä ja hyvässä hengessä tulee sitten myöskin hyviä liiketoiminnan tuloksia. Mä oon oppinut, että itse asiassa itsensä tunteminen on hirveän tärkeää, koska sitä peilaa asioita ja ajatuksia ja toisten käytöksiä itsensä kautta, ja jos huomaa, että arvioi omista lähtökohdistaan, niin pieleen menee. Eli pitää ensin tuntea itsensä, että voi ymmärtää muita, ja näin ollen se itsensä tunteminen on tosi tärkeää. Toinen on se, että viestintä on äärimmäisen oleellinen osa johtamista, ja se, miten niitä sanoja ja viestintää, kommunikaatiota tekee, niin se on todella tärkeää.